Termi. Imret. Oppilas. Salippo. Alkuerä. Äreukla. Joukkue. Eukkuoi. Tampere. Erepmat. Urheilu. Uliehdo. Sopimus. Sumipos. Musiikki. Ikkiisum. Manageri. Ireganam. Torni. Inrot. Palvelu. Ulevlab. Epäonni. Innoäpe. Venäjä. Änäjev. Tehdas. Sadhet. Kunnia. Ainnuk. Ottelu. Uletto. Viikko. Okkiil. Pokeri. Irekop. Kainuu. Uuniak. Venäjä. Äjänev. Yritys. Sytir. Pelikans. Snakilep. Ajatus. Sutaja. Tyytyä. Äytyyt. Liitto. Ottiil. Yökerho. Ohrekö. Henkilö. Ölikne. Motiivi. Ivitom. Sosiaali. Ilaisos. Panorama. Amaronap. Historia. Airotsi. Hotelli. Illeto. Teoria. Airoet. Paperi. Irepap. Rasite. Etisar. Lemmikki. Ikkimmele. Titteli. Ilettit. Hieronta. Atnorei. Ajatella. Alletaja. Aallokko. Okkollaa. Raavattu. Uttamaar. Hiukset. Teskui. Profiili. Iliforp. Hamsteri. Iretsmo. Mainos. Soniam. Sormi. Imros. Ranska. Aksnar. Tuomari. Iramout. Liikunta. Atnukiil. Ylivoima. Amiovily. Kyllä! Uusi maailman ennätys! Minuutti 10,97 sadasosaa. Miska Miettinen, Mäntyharjun oma poika. Mitä täällä tapahtuu? Kiitos Miska! Hei, voin muuten taata, että meni jokainen oikein. Menikö? Onneksi alkaa vittu. Vittu ihan huikee. Meni kaikki oikein, voin taata.